Koska kaikki on paikalla, niin ensimmäisenä annan puheenvuoron Kalevi Lehtiselle, Linnan petankistien puheenjohtaja. Ole hyvä. Kalevi. Tervetuloa Linnan petankistien puolesta. Hienoa MAP-räime. Kiitos MAP-räimeelle, että tulitte tänne järjestään kisaa. Meille ei aina joka kisaan paukut riitä ja teillä on virtaa, te järjestitte. Aivan loistavaa. Tämä on sitä yhteistyötä, seurojen yhteistyötä parhaimmillaan, eikö näin mette? Haluan Linnan petankistien puolesta onnitella. MAP-räimeessä lukee, että 15V. Se on semmoinen teini-ikäinen pahakurinen porukka, ei siinä mitään, mutta siedetään niitä. Onnittelut teini-iässä oleville kasvavassa iässä. Mietin, että jotain lahjaa heille täytyy tuoda. Mä ajattelin, että ostako kossua pulloa juokoon kimpassa, mutta kun tää on nollatoleranssi, niin ei semmoista tehty. Niin noin Linnan petankistit päätti, että varmaan MAP-räimeen paras pelaaja on Jonna Nieminen, niin olkoon hänellä tää talvi taas pulverihallilla ilmaista. Jos hän tänne jaksaa vaivautua tuleen, niin Jonna on kylmäinen. Niin, ja seuraavaksi MAP-räimeen seuran puolesta muutaman sanan historiasta kertoo Kari Korkeamäki. Joo, MAP-räime on alkuperäinen Martin petankki. Se on perustettu 30 vuotta sitten Hyvinkäällä. Hyvinkäällä oli hyvä hallikin villatehtaalla. Me riihimäkeläiset ruvettiin käymään siellä siinä 2003. 5 vuoden päästä tulos oli se, että riihimäkeläiset oli pelillisesti mennyt niin paljon hyvinkääläisestä ohi, että hyvinkääläiset lopetti. Ja me sitten päätettiin 2009, että kun se on riihimäkeläisvetosta koko homma, niin pannaan siihen sitten räime perään. Riihimäeltä räime on entinen pesäpalloseura. Sen takia se on nyt sitten MAP-räime. Mulla ei onneksi ole valtuuksia antaa kenelleen vapaavuoroja, itselleen tietysti voisi antaa. Tästä tapellaan, siinä lukee MAP-räime 15. Lisäksi tulee mitalit, 60% rahoista ja jaetaan sitten A-cupin 3 parhaalle ja B-cupin voittajallekin jotain pientä lisäksi. Ei muuta kuin hyviä heittoja. No niin, ja minunkin puolestani tervetuloa tänne MAP-räimeen 15-vuotisjuhlakilpailuun. Otakin se hetki. Mä ihan sen verran haluan sanoa, että tänään pelataan todella tiukalla aikataululla, koska halutaan yrittää vähän muuttaa tätä lajia, että jota saana illalla 11 kotona, että peliaika on tiukka ja sen mukaan mennään tänään. Ja tuomari ja kilpailun vetäjä on yhtä tiukka kuin pelisäännötkin, että annetaan tuomarille puheenvuoro. No niin, tervetuloa minunkin puolesta tänne MAP-räimeen 15-vuotisjuhlakilpailuun. Olen ensimmäistä kertaa edustamassa tätä seuraa ja sain kunnian vetää tämän kilpailun. Päivän kulusta sen verran, että ykköskenttää kuvataan koko päivän. Ja kuvaajana toimii meidän Arto Kairajärvi, joka on tässä. Hyvä Arto. 1 ja 2 tulee kuvaruutuun, että 2 varautuu YouTubeen. Se tulee ylhäältä. Ja kanttiinia hoitaa tänään Linnan petankistien Paula Vesikko. Hyvä Paula. Ja ovat ilmoittaneet, että tänään on 3 kierroksen jälkeen ruokailu. Ruokana on broilerin kiusaus 7 € ja kahvin kanssa 8 €. Se on laktoositon ja glyt. Hallin päässä tuolla on WC miehille sekä naisille. Jyryssä tänään toimivat Kari Korkeamäki, Arto Stenberg ja Vesa Karttunen. Kentistä sen verran, kaikki kentät ovat kuoleman rajoja. Nappula saa olla narussa kiinni, päädyistä 50 senttiä. Ja toivottavasti merkkaatte sitten tarvittavat nappulat ja kuulat, koska
Tämä on niin hektistä tämä pelaaminen. Tänään pelataan 40 minuuttia plus 1 snadi. Meillä on kello ja minä kuulutan sitten kun aika alkaa ja loppuu. Jatkopelit menee sillä tavalla. 8 parasta menee A-kuppiin ja seuraavat 8 B-kuppiin. Myös näissä kupissa ensimmäisellä kierroksella on aikapelit. Sen jälkeen ei ole. Ja pyydän teitä kaikkia ilmoittamaan tulokset viipymättä minulle. Toimin myös tuomarina täällä. Ja ei muuta kuin hyviä pelejä kaikille. Onko jollain kysyttävää? 40 minuuttia ja 1 snadi. Kyllä. Oliko vielä kysyttävää? Selvä. Laitetaan pelit käyntiin.